Se on laapotti moro. Nyt painetaan pekonista 3 ruokaa. Alkuruoka, pääruoka ja jälkiruoka. Aloitetaan jälkiruoasta. Eli tämä pohjustetaan sen verran vielä. Siis tämä on 48 lonkerohaasteen pohjilta. Livessä heitettiin silmät sidottuna tikkaa ja tämä sattui tämä haaste sieltä tulemaan. Eli tämä on haaste. Ja aloitetaan jälkiruoasta. Ihan sen takia, että tehdään jäätelöä, niin pitää saada se tuonne kylmään tekeytymään. Tehdään muutenkin vähän käänteisessä järjestyksessä tämä. Tehdään jälkkärin jälkeen pääruoka ja sitten alkuruoka viimeiseksi. Ja missä tämä koko homma lähtee nyt liikkeelle? On 0,5 litraa, 5 desiä vispikermaa. Kylmää sellaista mielellään. Ja ruvetaan vispaamaan. No niin, nyt on kerma vatkattu ja saatana joka paikka tietysti tuossa kermassa. Kannattaa ottaa ehkä semmonen vähän syvempi hässäkkä tohon, kun teette muuten käy näin. Seuraavaksi kondensoituu maitoa. Purkillii tonne sekaan. Koko paska. Tuon lopun voi sitten joku nuoleskella, jos haluaa. Sekoitetaan tämä meidän maito. Ja nyt kun teette kotona, niin nythän voitte käyttää sitten mielikuvitusta ihan mielin määrin. Sitten laitetaan vähän glukoosisiirappia sinne mukaan. Enimmäkseen nyt sen takia, että tämä estää sen jääkristallikiteiden syntymisen. Ja siitä tulee pehmeämpää ja parempaa siitä jäätelöstä. Tää tulee noin 0,5 desiä. Lorautetaan tosta nyt ton verran. Siitä meni just tasan 0,5 desiä. Joo. Ei muuta kuin pannaan sekaisin. Noin. Nyt me ei tarvita tätä härpäkettä enää. Sitten loppuviimeistelyt vielä, eli tehdään siis kinuski pekoni jäätelöä. Ja nyt mulla on tässä tätä samaa kondensoituu maitoa, mutta tää on siis keitetty kasaan, jolloin se muuttuu toffeeksi. Tää ei keitetty kasaan, mutta sillä viisi kuitenkin. Katsotaan, tää onkin aika paksua kaveria näköjään. Okei, tuli vähän yllätykseen, että toi voinut ehkä vähän lämmittää. Millähän perseellä tän täältä purkista saa? No sehän lupsahti oikein mukavasti sieltä. Laitetaan ihan hetkeksi mikroon, kun mä luulen, että se sulaa tosi nopeasti. No niin, okei, tää on ihan tarpeeksi tämmöstä juoksevaa nyt ja painetaan tätä tänne. Vähän joka paikkaa. Pyyä vielä. Menee upoakohan nuo pekonit tuonne. Uppoa. Laitetaan ihan sekunniksi tonne kylmää tää. Itse asiassa ei tarvi edes. Joo. Antaa sen olla sellainen 0,5 tuntia tuolla. Pakastimessa ensin, että se pikkusen kiinteytyy siitä ja sitten vähän sekoitellaan sitä vielä ja lisätään noi pekonit siihen.
All rigged. No niin, mennään eteenpäin ja tehdään tommosia, mulla on naudan ulkovilettä, tehdään tommosia naudan ulkofile kääryleitä, pekonissa käärittyjä hässäköitä ja tota, lähdetään nyt siitä liikkeelle, että otetaan tuohon kattila. Sitten meillä on vähän lihalientä, jossa keitetään noin alkuunsa. No voi vitu vittu. Kun ei vittinyt niitä saksia etsiä, niin näin siinä käy sit. Pannaan toi lihaliemi kokonaisuudessaan tonne kattilaa. Otetaan puolet nyt käyttöön ja puolet säästetään. Otetaan toi meidän terävä japanilaisveitsi. Nyt meidän täytyy taas vähän kikkailla ja yrittää leikata tosta semmosia ohkaisia siivuun jotenkin. Kello yli 12 yöllä taas, niin ei viitti ruveta paukuttaa saa mummelit sydänkohtauksen. Otetaan puolet tosta. Tästäkin varmaan taas tulee nestettä aivan helvetisti. Mitenköhän me saatas? Mä luulen, että tehdään sillä viisi, tää on niin ohut tämmönen pala muutenkin, että lähdetään tosta vaan leikkaa. Leikkaa tota keskeltä halki. Noin. Ja sitten se on toi toinen biitti. Antaa tossa varovasti nuijaa kuitenkin. Saadaan siitä tarpeeksi ohut, että se on helppo sitten kääriä. Ja katsotaan, saataisko tästä. Ei tää nyt niin vakavaa, vaikka tähän vähän kalvoa jääkii, mutta jos saatais tää suurin piirtein tää ylimääräinen kalvo tästä pois, että ei ole mikään ihan supermukava syy. Ja sillä, ettei nyt lähtisi tuota lihaa ihan helvetisti mukaan. No niin, saatiin. Ai niin, perkele, toi oli ihan, missä sattuu tuo kamera. Saatiin muutama. Muutama nätti pikku pihvi siitä ja otetaan tosta pikkusen nuijan kanssa ja varovasti vähän. Tää on niinku sanottu, niin tää on tälleen keskelyötä vähän ehkä perse hommaa, mutta tuon reunal ensin pehmittää sitä. Niin. Tarvis niin saatanan kovaa hakata. Ei kehtaa enempää. Tulee sanomista. Heitetään tota pekonit sinne sekaan. Ja
Tän ei pitänyt alun perin tämän ruoanlaiton mennä näin myöhäiseksi taas, mutta tää on aina tietyistä asioista niin johtuen, niin on vähän venähtää nämä hommat. Pannaan tosta reilut pekonit tonne lihan väliin. Ja pannaan tosta vähän maustetaan niitä vielä sisäpuolelta. Nyt voidaan laittaa tonne jo vähän hönkää. Saadaan se kiehuvaksikin jossain vaiheessa. Otetaan tosta. Pistetään vähän musta pippuri ensinnäkin molempiin. Ei laiteta tänne sisäpuolelle suolaa, koska tuossa pekonissa on suolaa. Sitten laitetaan vähän kuivattua, mitä tää nyt on, ruohosipalia. Ja sitten vähän tosta vielä valkosipulijauhetta. On rikki. Ja nyt katsotaan, jos saatais näistä jonkunlaiset nyytit aikaiseksi. Ja saadaanhan myöhemmin. Noin, otetaan tuolta vielä. Vähän apuihin tosta muutama tikku. Enkää nyt poikki. Olipas sekin nyt hankalaa olevina. Muutama tikku tosta ja pannaan tuolta saumakohasta läpi, noin, pysyy kasassa. Ja sittenhän toi toinen vielä. Noin, nyt meillä alkaa toi lihaliemi tossa kuumenee, niin pannaan sinne lillumaan. Täytyy kääntää väliin, meillä ei ole ihan tarpeeksi tuota lihalientä. Antaa sen siellä nyt porskutella semmonen ehkä puolisen tuntia about. Tehdään meille pian alkupala. Pidetään tämäkin hyvin simppelinä. Otetaan tukki keksejä. Tai sitten ei oteta. Tosta nyt jonkun verran. Sillä niin väliin on minkä verran. Tai jonkun mielestä hieman lapsellinen alkupala, ja niitä tavallaan onkin, mutta ja tää kannattaa kyllä tehdä. Mä en löytänyt yksinkertaisesti nyt kaupasta kylkisiivuu, paksua kylkisiivuu. Siitä tulee tosi hyvä. Mut nyt kun ei löytynyt, niin otettiin kanapekoni. Kuulostaa tosi hyvältä. Tää voi olla ihan ok, ei tiedä. Mutta koska tässä nyt on nimi pekoni, niin tämä hyväksytään tähän meidän haasteeseen. Ja mitä tässä nyt tehdään, on se, että pannaan tuohon crackerin päälle vähän pekonia. Tässä olisi tosissaan niin tarkoitus, että se olisi sellainen vähän paksumpi. Paksumpi mehevä siivu, mutta nyt mennään tällä ja sillä sipuli. Katsotaan, minkä verran näitä tulee. Tämä on enemmänkin tällainen snäkki kuin alkupala, mutta ei nyt just laapotin ajatus, mä oon parempaakaan pystynyt ja kieltämättä
Piti nyt vähän katsoa tuota budjettiinkin, rupes taas nyörit vähän paukkuu, niin mennään tämmöisellä helpolla derbillä. Sitten halutaan vähän makeutta. Tuohon voi laittaa siirappia. Jos olisi se paksu kylkisiivu, siihen ohuesti siirappia päälle ja sitten tota. Mutta mä ajattelin nyt tämän kanapekoninkaan, niin voisi toimia hyvin tämä hot chili soosi. Ja sitten kruunataan koko homma tosta vielä slicella jalapeno. Pari sataa astetta ja sit kun ne on hyvän näköisiä. Pyöräytetään nuo meidän lihat välillä taas tossa. Ihan mieletön tuoksu tulee näistä, aivan siis käsittämätön. Saa semmosen ehkä 10 minuuttia siinä vielä potpotella, niin sit ne on valmiit. No niin, nyt meidän lihatötteröt alkaa olla valmiina ja seuraavaksi käytetään ne vähän pannun kautta vielä. Saadaan vähän makua vielä pintoihin. Vähän voita, vähän suolaa. Noin lihat tuohon laudalle siksi aikaa. Ja nyt ei missään nimessä sitten tuot lihalientä heitetä pois. Vaikka mä en sitä tähän ruokaa nyt käytäkään. Mut mä siivilöin sen, kun se vähän jäähtyy siitä. Ja pistän pakkaseen ja siitä saadaan erittäin hyvä lihakastike tai joku vastaava sitten tehtyä jossain kohtaa. Siitä voisi tehdä kastikkeen tähänkin ruokaa nyt, mutta ei tehdä. Perkele, kun on kuumia. Ja pannaan tonne meidän voihin hetkeksi vähän paistumaan. Ja nyt lisätään samalla vähän pintasuolaa niin. Noihin ei ole lisätty alkuukaan suolaa, niin pitää pienet suolat saada niihin. Ja sit meillä on vielä täällä vedetään pienet soosin diskaa tosta cheddarin muodossa, näette kohta. Aivan mieletön tuoksu. Voi hyvänen aika. Pikkusen suolaa vielä tuolla toisellekin puolelle. Lihat valmiita ja nyt pannaan ne tuohon toivottavasti uunin kestävälle tai tämmöiselle, mikä tää nyt on, astia. Noin. Vähän settäriä vielä pintaa ja pannaan ne uuniin siksi aikaa, että se vähän toi settäri lämpiää ja sulaa. Ai saatana. Se on siinä ja ei kuin uuni. Paitsi että meidän täytyy ottaa meidän alkupalat sieltä ensin pois. Aika kivan näköisiä. Ja pannaan toisille tilalle. Ja siinä meillä alkaa olla kaikki valmiina ja siirrytään tuonne maistelemaan seuraavaksi.
Ai saatana, kun se on kuuma. Au. No niin, nyt päästään maistelemaan. Jäätelö on vähän vaiheessa vielä. Se tulee myöhemmin messiin sitten. Mutta se tulee tähän samaan videoon kyllä. Okei, eli mitä meillä on? Alkupala. Kanapekoni, tämmösiä pikkusnäkkejä. Vähän makeeta chili, makeaa chili kastiketta. Kanapekoni tukki, paprika tukki keksejä ja pieni slice vielä. Jalopeenoo päälle. Pääruuaksi tätä en rupea nostelee, tästä tää tuli kuuma. Pekoniin käärittyä ulkofilettä. Vähän mausteita hässäkkää keitetty ja tuommoiseen cheddarikastikkeeseen. Ja jälkiruoka katsotaan sitten erikseen. Lähdetään maistamaan. Mukavan aavistuksen tämmönen pehmeähkö vielä tää. Tää ei ole mitenkään kärähtänyt tää chippi täällä. Oh. Tää on hyvä. Tää on oikeesti hyvä. Siis tää on ihan mahtava näinkin, mutta se on vielä parempi sit sillä kylkisiivupalalla, mutta et se että tää, no tää on ehkä sit semmoselle, ei niin porsaalle kuin minä, niin parempi vaihtoehto, että se ei ole ihan niin paljon rasvaa. Ja on tää kyllä loistava näinkin. Superhyvä. No kiva, kun tuo tukki ei mene mitenkään, se ei mene kuivaksi eikä palaa eikä mitään. Superhyvä. Ai vittu. On vähän tämmönen, sanoisinko, white trash alkupala, et ei nyt ole semmonen hienosto hässäkkä, mutta nyt oli vähän tarkoituskin, että tehdään tämmönen kotiruoka, kolmen aterian kotiruoka hässäkkä. Ja voi sanoa, että kelpaa varmaan kaikille nämä. Superhyvä. Sitten maistetaan, ai niin, no joo, ei voi minkään. Piti vielä vetää tuohon vähän kylkeen suolakurkkua ja muuta. Kello alkaa olla nyt jotain 1:30 yöllä tai jotain, niin sori vähän nyt unohtuu, mutta tuohon voi heittää suolakurkkuu kylkeen ja sitten perunaa ja kaikkea mitä. Mä nyt ajattelin, että mä lähden ihan tällä lihalinjalla vaan. Niin liikenteeseen. Ja maistetaan. Ainakin tää tuoksuu niin upeelle, että tää ei niinku voi olla huono. Luonnollisesti tää on ihan läpikypsää, eli tätä keitettiin nyt semmonen, mitä mä sanoisin, 40 minuuttia, reilu 40 minuuttia oli siinä lihaliemässä. Voi että hyvä. Ja sit tuolla uudissa ihan semmonen 5 minuuttia. 5-10 minuuttia. Voi että on muuten hyvä. Aivan mahtavat maut tulee. Mä en tiedä, mikä tässä tekee näin hyvää nyt. Aika basicit laitettiin tuonne kuitenkin valkosipuli, ruohosipuli, pekoni, mustapippuri, suola, mutta kaikki on niin hyväs kombinaatios yhteistyössä ja määrät on kohdallaan, että on kyllä aivan superhyvä. Tämä on just niin hyvän makus kuin tämä on tuoksustakin. Ja kyllähän toi koskenlaskija cheddar dippijuusto, niin kyllähän toi on aika kova, täytyy sanoa.
Ja liha ei ole niinku patkankaan kuiva. Eli patkaa. Voi jumalauta, anteeksi. Tää on ihan taivaallista. Miten helvetistä tuli näin hyvää? Niin ja tietysti varmaan se on se liha liemes keittämiin tietysti antaa hirveästi makua. Tää on ihan saatanan hyvä. Ja voin sanoa käsi sydämellä, että testatkaa molemmat. Wow. All right. Ja tota, jäätelö vielä kohta ja... No niin, vedähti tänne aamuun asti tää jäätelömaistelu, mutta ei se mitään haittaa. Iso määrä, niin tota, kesti aika kauan jäähtyä. Ihanan silkkistä, pehmeetä, voi että. Ihan on jäätelön näköistä ja tota, maistetaas. Oho. On aika syntistä nimittäin. Ei oo ihan näin kermasta jäätelöä tullut koskaan kyllä maistettua. Voi hyvänen aika. Voi Jeesus. Antaapa hyvän maun toi. Konsentoitu maito, mitä se oli? Joka tapaus. Aamulla on vähän. Ihan sika hyvä maun antaa, kyllä. Makeetahan tää on, kun mikä, kun tässä tuli vielä se kinuski hässäkkä. Todella itse asiassa täytyy sanoa, että toi pekoni on ihan sairaan hyvä tässä. Minkä tota, jollain tavalla kyllä arvaskin, koska tää on niin hyvä, tai tää on niin makee, niin tota, että on pieni suolainen tommonen hommeli tuolla, niin ai hitto. Mutta tätä ei kyllä tarvi vetää niinku puolta litraa kerralla niin kuin normaali jäätelö. On aika tota... Jumalaut. Toki aika arvokas. Nyt jos ajattelee, että... ainekset tähän jäätelöön makso. Semmosen 12 euroa, niin kyllähän sillä saa jo kaupastakin aikamoiset erikoisjäätelöt. Toki tossa on aika paljon, mitähän mä sanoisin määrältään, kyllä tossa varmaan joku pari litraa on. Et sikäli tietysti se vähän ikään kuin pudottaa sitä hintaa. On kyllä superhyvä, mutta ei tällaista kyllä kannata kauhean usein tehdä. Et tota, en uskalla edes ajatella, paljonko tällaisessa on kaloreita. Varmaan aivan saatanasti. Mutta voisin kuvitella, että ehdottomasti kannattaa tehdä, jos tulee jotain vieraita tai jotain. Tuolla kyllä säväyttää. Ja on nimittäin helppo tehdä. Ja voi käyttää mielikuvitusta.
All right. Pekonihommeli oli tässä näin ja kiitos ja uittia ensi kertaa. Moro.